Miten diabetes vaikuttaa lapsen ja nuoren elämään? Entä koko perheen arkeen? Miten diabetes tunnistetaan ja miten sen kanssa oppii elämään? Näistä kysymyksistä keskustellaan nyt. TYKS tutkii ja hoitaa lähetyksessä. Tervetuloa mukaan. Ja voit myös osallistua tähän lähetykseen lähettämällä kysymyksiä tuossa lähetyksen yhteydessä olevaan chattiin. Otamme niitä kysymyksiä mukaan sitten lähetyksen loppupuolella ja keskustelemme niistä. Muistathan kuitenkin, että emme käsittele tässä ohjelmassa potilastietoja tai yksittäisen henkilön hoitoon liittyviä asioita, joten sellaiset tiedot pitää jättää pois kysymyksestänne. Tervetuloa myös Ritva Ahomäki, Johanna Hunttila ja Mea Virta. Mea, sinä sairastuit 11-vuotiaana ykköstyypin diabetekseen, eli insuliinin puutosdiabetekseen. Miten tauti huomattiin? No, ensimmäinen oire, mutta se oire, mistä me lähdettiin niin kuin etsimään, että mistä asiat johtuu, niin oli se, että mun näkö heikkeni kesällä tosi radikaalisti. Ja sitten loppukesästä mä en nähnyt niin kuin lähelle oikeastaan ollenkaan. Ja sitten mentiin terveysasemalle ja sieltä aika nopeasti ohjattiin sit TYKSiin kiireellisenä. Ja sitten todettiin kaihi silmissä ja sitten sen takia verikokeista löydettiin sit kans diabetes ja siitä se sitten alkoi. Sinä täytit eilen 18. Onnittelut. Kiitos. Miten sinä seuraat diabetestasi tänä päivänä? Mulla on Dexcom G6, joka näkyy mun kännykässä. Se on tommonen pieni sensorilähetin, joka on tällä hetkellä mun tässä käsivarressa. Ja sit mulla on insuliinipumppu, joka on nyt tässä vatsassa. Niin niiden avulla aika helposti. Eli näet ajantasaista tietoa sieltä ihan koska haluat. Kyllä. Ritva Ahomäki, kuinka tavallista on, että ykköstyypin diabetes alkaa näin yllättäen? No joo, kyllä ykköstyypin diabeteksessa tulee oireet aika nopeasti sitten, kun haimassa beta-solujen tuho on niin suurta, että insuliinituotanto on vähentynyt jo aika pieneksi, että sittenhän insuliinituotto on 10-40% jäljellä siinä kohtaa, kun selvät diabeteksen oireet tulee esiin, ja yleensä ne tulee sitten aika nopealla tahdilla sitten, että väsyttää, janottaa ja pissattaa, ne on ne tyypillisimmät ykköstyypin diabeteksen oireet. Miksi on tärkeää päästä nopeasti hoitoon? No sen takia, koska kyseessä on insuliinihormonin puutostauti, ja insuliinihormoni on ainoa elimistössä verensokeria laskeva hormoni, ja jos tilanne jatkuu pitkään, että verensokerit on korkealla insuliinipuutoksen takia, niin siitä voi kehittyä elimistöön happamuustila, ja se on hengenvaarallinen tilanne, jos se jatkuu hoitamattomana. Ja tosiaan voidaan tarvita tehohoitoa niin kuin meidänkin kohdalla tässä tilanteessa. Meillä on noin 25-30% noin tuoreista tyypin 1 diabetespotilaista on yleisesti ottaen, niin kuin Suomessakin, niin on diagnoosivaiheessa ketoasidoositilanne, eli tämmöinen happomyrkytystilanne. Johanna Hunttila, diabeteksen alkaminen voi olla melkoisen raju tilanne perheelle. Miten perhe pääsee takaisin arkeen, joka sekin on muuttunut? Diabetesta pitää hoitaa joka päivä ja joka yö. Joo, no meillä diabetesta sairastavaa tai diagnoosin kun on saanut, niin tulee osastolle, ja osastolla ollaan muutamasta päivästä viikkoon, riippuu tilanteesta, niin siellä sitten tietysti moniammatillinen tiimi käy heitä tapaamassa, ja siellä löytyy kuntoutusohjaajaa ja ravitsemusterapeuttia ja on psykiatrista sairaanhoitajaa, eli meillä on aika laaja tiimi kuitenkin, ketä siis sit heitä tukee siinä alkuvaiheessa, ja
ja totta kai siis koko ajan matkan varrella sitten. Ja toi, et se on tietysti semmoinen, että kyllähän se elämä muuttuu siinä, se arki vähän erilaiseksi, että kun lapsella todetaan se diabetes, niin siinä tulee erilaisia asioita, mitä pitää ottaa huomioon sitten. Joo, ja näihin asioihin palaamme vielä tarkemmin. Mutta diabetesta tutkitaan ahkerasti. Myös TYKS on mukana useassakin tutkimuksessa. Kaikki TYKSissä synnyttävät vanhemmat voivat osallistua tutkimukseen, jossa vastasyntyneeltä lapselta tutkitaan alttius sairastua diabetekseen. Onko sen kautta tullut helpommaksi tunnistaa jo varhaisessa vaiheessa diabetes? Joo, osittain. Sehän on vapaaehtoinen tutkimus, DIP-tutkimus ja TEDY-tutkimus on tämmöisiä seurantatutkimuksia, missä selvitetään niin kuin näitä diabeteksen niin kuin syitä tai mikä voisi niin kuin olla se laukaiseva tekijä esimerkiksi, osa meidän potilaista tulee sitten sen DIP-seurannan kautta, että on havaittu siellä sitten seurannassa kohonneita sokeriarvoja esimerkiksi sokerirasitustestauksessa, mitä siellä seurannassa sitten tehdään, niin sitä kautta sitten osa potilaista, niin kuin diabetes todetaan siellä ja usein se siinä kohtaa diabetes niin kuin se toteaminen tulee tosi alkuvaiheessa, että ei välttämättä ole kauheasti ollut edes diabetesoireita vielä siinä kohtaa, kun todetaan korkea verensokeri niin kuin sokeriannoksen jälkeen. Aivan. Myös virustautien osuutta diabeteksen puhkeamiseen on tutkittu. Mm-hmm. Mitä niistä tiedetään? No, niitä virustauteja niin kuin diabeteksen laukaisevana tekijänä on tutkittu tosi paljon. Ja esimerkiksi entoroviruksista on saatu tietoa, että niillä voisi olla merkitystä tyypin 1 diabeteksen laukeamisessa tai niin kuin sen tautoprosessin alkamisessa. Ja toisaalta siinä voi olla sillain esimerkiksi, että Coxsackie B-entorovirukset voi olla sitten semmoisia, että ne voi jäädä elimistöön ja tavallaan aiheuttaa semmoisia uusintainfektioita ja sitä kautta sitten lähtee se itsesyntyinen tulehdusreaktio tai autoimmuunireaktio haimassa, mikä saa sitten se beta-solujen tuhon ja insuliinipuutoksen aikaan. Ja tuosta COVID-19-viruksesta, mikä nyt on ollut tässä paljon myös tutkinnassa, niin siitä on sekä puolesta että vastaan, että siinä ei ole hirveästi niin kuin, että aiheuttaako se tyypin 1 diabetesta. Toisaalta esimerkiksi Saksassa on todettu, että lapsilla sitten COVID-infektioon liittyen on ollut sitten ketoasidoosia enemmän niin kuin diabeteksen toteamisvaiheessa, mutta siitä on vähän monenlaista tutkimustulosta. Niin kuin, mutta enterovirukset tosiaan on selvemmin, niin kuin niillä on todettu yhteys tyypin 1 diabeteksen syntyyn. Aivan. Miten kakkostyypin diabeteksen toteaminen poikkeaa tästä ykköstyypistä, eli insuliinipuutosdiabeteksesta? No, verensokerirajat niin kuin diabetes, niin kuin diagnoosiin on niin kuin samat niin kuin diabetestyypistä riippumatta, mutta että tyypin 1 diabetes on insuliinipuutosdiabetes ja tyypin 2 diabeteksessa insuliinituotantoa saattaa olla, mutta että se insuliinivaikutus ei pysty vaikuttamaan normaalisti insuliinihormoni silloin, kun on tyypin 2 diabeteksesta kysymys. Eli kakkostyypin tauti voi olla piilevänä? Joo, se on aika usein, niin kuin aikuisväestölläkin saattaa olla tosi pitkään semmoisena, että sitä ei ole todettu, vaan sitä, niin kuin se on siellä, niin kuin ensin tulee heikentynyt sokerisieto ja sitten jossain vaiheessa se tilanne etenee sitten diabetekseksikin sitten. Aivan.
Mea, sinulla diabetes alkoi yllättäen. Oletko tunnistanut jotain merkkejä siitä sitten jälkeenpäin, jotka kenties ennakoivat sitä? Joo, oikeastaan niin kuin muutaman 2-3 vuoden niin kuin ajalta ennen sitä sairastumista niin pystyi selittämään niillä oireilla, että mä join, mä harrastin silloin vielä joukkuevoimistelua, niin mä join niin kuin, mahdollisesti jopa yhden juomapullollisen kerrallaan tai ainakin puolet, ja sitten siinä pahimmassa vaiheessa niin mä kävin öisinkin jopa 4 kertaa vessassa öisin, ja sitten no mä en 3 vuoteen kasvanut yhtään pituutta eikä mulla paino noussut, että se ei laskenutkaan, mutta se pysyi niin kuin se paino samassa, niin nämä oli ehkä semmoisia tekijöitä, että niistä olisi voinut jo aikaisemmin tietää, että joku on nyt pahasti pielessä. Löytyykö sinulle joku selitys siihen, että miksi diabetes alkoi? No ei, se oli tosiaankin yllätys, koska mun suvussa ei ole ollenkaan diabetesta kummallakaan puolella. Ja mä oon syntynyt myös itse TYKSissä ja mä oon ollut siinä dippitestissä, missä mulla ei ollut sitä geeniä, että voisi syntyä diabetes. Mutta sitä on ehkä sitten arveltu, että se johtuisi siitä, että mä sairastin pahan noroviruksen noin 2-3 vuotta ennen kuin tämä diagnoosi tuli, että se voisi olla ehkä niin kuin yksi tekijä. No miten diabetes muutti elämääsi, kun se tuli silloin 11-vuotiaana ja nyt olet 18? No tosi paljon, varsinkin silloin kun oli niin pieni, mutta sitten mä kuitenkin itse hoidin oman diabetekseni alusta asti, että mä pistin ja kaikki kynällä insuliinit itse ja pistin kaikki sensorit itse oman ihooni. Ja silloin toki koulussa niin oli tosi aktiivinen ja kaikki tommonen, sit kun jäi liikunta pois hetkeksi, niin se oli silleen vähän raskasta. Et nykyään se on jotenkin niin semmoinen arkipäiväinen asia, että sitä ei mun vanhemmatkaan välttämättä huomaa. Että jos mä ennen ruokailua pistänyt insuliinia ja näin, että se oli niin kun silloin tosi iso juttu ja vielä kun ei itse tiennyt siitä niin kun asiasta, että mikä on diabetes tai mikä on se kaihi ja sit piti niistä ottaa selvää ja näin, mutta nykyään se menee vähän helpommin. Kuinka koulussa suhtauduttiin silloin alussa, kun menit sitten kuudennelle alakouluun? Suhtauduttiin tosi hyvin. Mun oma opettaja oli tosi mukava siinä suhteessa, että hän otti homman myös omaan haltuunsa ja piti huolen musta sit koulupäivisiä ja varsinkin ennen kuin lähdettiin kotiin. Sitten mun äiti tuli ekana päivänä just koulussa mukaan ja sitten kerrottiin kaikille luokalle yhteisesti, että no, mitä tämä diabetes tarkoittaa ja mitä se mun kohdalla niin kun, mitä pitää tehdä ja mitä ehkä riskejä tai vaaroja siihen voi liittyä. Mutta tosi hyvin suhtauduttiin. Entä itse, turhaudutko koskaan tai väsytkö koskaan hoitamiseen? Väsyn ja turhaudun, varsinkin jos on vaikeampi semmoinen kausi, että verensokerit heittelee tosi paljon, ettei tuntu, ettei pysty hallita sitä kunnolla. Ja näin, mutta olen ottanut semmoisen asenteen, että se on parempi vaan hoitaa, kuin sitten kärsiä myöhemmin jostain mahdollisista ongelmista. Ihana kuulla. Johanna, sinä kohtaat lapsia ja nuoria vastaanotollasi ja heidän kysymyksiään. Miksi diabeteksen hoito on tärkeää nuorena? No, kyllä se diabeteksen hoito tietysti kantaa sit pitkälle aikuisuuteen, että mitä paremmin me pystytään hoitamaan nuorena sitä diabetesta, niin sitä valoisampi tulevaisuus siellä on. Et meillähän on semmoinen metabolinen muisti, että jos nuorena hoidetaan hyvin ja aikuisena ehkä vähän repsahdetaan, niin se metabolinen muisti muistaa sen hyvän nuoruusajan. Mutta sitten jos hoidetaan vähän huonommin siinä nuoruusiällä ja sitten vähän parannetaan aikuisiällä, niin se muistaa myös sen nuoruusiän siinä. Et sinänsä se on tietty, kun nuorena on kaikkea muutakin mielessä kuin se diabeteksen hoito, niin se on tietysti tylsää, että se on niin päin, mutta näin se menee. Mutta sillä on iso vaikutus tulevaisuuteen. Joo. Mutta vaikutusta on varmasti ihan jo nykyhetkeen, että miten diabetes vaikuttaa nuoreen.
Joo, kyllähän se vaikuttaa, siis, ja varsinkin verensokeritasojen heittelyt, että se on se suuri, niin kuin, että oppimisessa näkyy, että jos ollaan korkealla verensokereilla oppimistilanteessa, niin eihän sitä jaksa keskittyä samalla tapaa. Sama se on sitten, jos ollaan joku matemaattinen testi tai reaktionopeus, niin ne on myös sellaisia asioita, että jos verensokeri on huono, olkoon se matala tai korkea, niin silloin ei tietenkään suoriudu samalla tapaan siitä testistä sitten. Et mopoikäisillä yleensä puhutaan siitä reaktionopeudesta varsinkin, ja sitten tietysti kun haetaan sitä ajokorttia muutenkin, niin että matalalla verensokerilla ei tietenkään saa lähteä ajamaan, eikä myöskään se korkea ole hyväksi, koska se reaktionopeus ei ole samanlainen siinä kohtaa. Aivan. Ja myös vanhempien jaksaminen on koetuksella. Miksi diabetesta pitää hoitaa myös yöllä? No, lapsilla ja nuorilla niin on tietysti hormonivaihtelut on aika isoja, ja kasvuhormoni vaikuttaa siellä yöllä sitten, että veresokerit yleensä lähtee siellä sitten aamuyöstä vähän nousuun ja tietysti se yön hoito, tietysti toivotaan tai tavoitteena on, että vanhemmat myös nukkuvat sen yön kuten ne lapsetkin, mutta sitten jos tehdään muutoksia hoitoon alkuvaiheessa varsinkin, kun mietitään pitkävaikutteisia insuliineja ja tietysti sitä pumppuhoitoa mahdollisesti, niin jos siihen jotain muutoksia tehdään, niin kyllä se melkein tarvii sit yöllä vähän olla hereillä tai katsoa, että mihin suuntaan ollaan menossa. Et lapsethan ei siihen juurikaan herää. Tietysti ainut on se, että jos pillimehua joutuu antamaan, mutta sekin menee aika hyvin unessa lapsilla. Et lapsi ei välttämättä tiedä, että on pillimehua tai banaania syöty siellä yöaikaan. Mutta vanhemmat huomaavat. Vanhemmat huomaavat sen kyllä valitettavasti. Joo, ja mitä pienempi lapsi on, kenellä on ykköstyypin diabetes, niin sitä useammin niitä yöherätyksiä vaan tulee, koska se verensokeri laskee hirveän herkästi siellä yöllä, kun lapset on niin herkkiä sille insuliinivaikutukselle öisin, mutta onneksi nykyisin diabeteksen hoitovälineet on kehittynyt ja paljon on käytössä tämmöisiä älypumppuja ja hybridipumppuja, millä sitten pystytään vähentämään sitä vanhempien yöheräämisten niin kuin taakkaa, että he on pystynyt nukkumaan paremmin sitten, jos on tämmöinen älypumppu käytössä esimerkiksi. Niin, tosiaan minkä ikäisenä diabetes voi alkaa? No, meillä on nuorimmat ykköstyypin diabetespotilaat ollut alle vuoden ikäisiä, mutta silloin voi olla toki vielä jollakin kyse tämmöisestä neonataalidiabeteksestä, mutta tosiaan voi ykköstyypin diabeteskin voi alkaa alle vuoden ikäisenä, että ne on nuorimmat, mitä meillä on ollut. Niin tosiaan, Johanna, teknologia on tullut avuksi perheille. Onko käytännössä kaikilla tuollainen sensori ja seuranta kuin me alla? No, sensoreja on erilaisia toki, mutta kyllä siihen pyritään, että lapsella tai nuorella olisi jonkunnäköinen sensori, mutta jos iho on semmoinen, että ei voida laittaa kiinni, koska onhan tässä tietysti koko ajan joku liima iholla, niin iho-ongelmat voi olla semmoisia syitä, että sensoria ei kaikilla ole. Mutta kyllä me siihen pyritään, että jokaisella olisi sensori ja he siis saavat sen, että kun aikuispuolella sitten ei välttämättä, tai on ehkä vähän tiukempaa, mutta lasten puolella kyllä kaikille suodaan se sensori. Aivan, ja minkä ikäisiä ovat teidän potilaanne? No, sensori on periaatteessa, se on 2-vuotiaasta ylöspäin, riippuu vähän sensorista mutta kyllä me pyritään siihen, että myös jos on sit ihan, meillä alle 3-vuotiaat aloitetaan pumpulla, niin niillä on sitten vähän erinäköinen se sensori sitten, mutta kyllä me pyritään, että jokaisella olisi se sensori sitten, mutta tällä hetkellä varmaan, en mä tiedä mikä on nuorin potilas tällä hetkellä, mutta muistan, että 8 kuukauden ikäinen on sairastunut diabetekseen, niin kuin sillä jo nuorin. Ja mihin asti sitten ollaan lasten ja nuorten klinikalla potilaina?
No, lasten ja nuorten klinikalla ollaan siihen 16 ikävuoteen. Meillä on vähän semmoinen 16-18 se raja, koska aikuisuuteen, aikuispuolelle sitten siirrytään. Se vähän riippuu siitä, että joskus lukio käydään loppuun ja sitten jos lähdetään esimerkiksi opiskelemaan jonnekin muualle Helsinkiin tai jonnekin, niin silloin se on ehkä luonnollista siinä kohtaa tehdä se siirto. Että se, että tehdäänkö me se 16-vuotiaana muutamaksi kerraksi aikuispuolelle, niin ei välttämättä. Että se riippuu tosi paljon. Jos toki nuori sanoo, että hän haluaa siirtyä aikuispuolelle, niin saa siirtyä, mutta kyllä meillä aika pitkälti on ehkä siihen 18, ehkä jopa 19 ikävuoteen asti. Kuinka usein sinä, Mea, käyt täällä lasten ja nuorten diabeteskeskuksessa? No, alussa ne oli 3 kuukauden välein ja nykyään ne on vähän harvemmin. Mä en ole ihan varma, mikä se on nyt se väli, mutta ehkä 3 kertaa vuodessa ainakin tänä vuonna taitaa tulla nämä käynnit. Joo, eli paikka tulee tutuksi. Joo. Aivan. No, mitenkäs olemmeko saaneet kysymyksiä? Kysymyksiä ei chattiin ole tullut yhtäkään, mutta itselläni tässä kuunnellessa heräsi se mieleen, että kun Mea tuossa kuvaili omia oireitaan, jotka olivat alkaneet jo hyvän aikaa ennen kuin diagnoosi tuli, niin mitä tulee tehdä, jos epäilee, että itsellä on diabetes, tai jos vaikka epäilee, että omalla lapsella on diabetes? No, silloin on hyvä hakeutua lääkäriin ja silloin että mitataan verensokeriarvo. Et se on aika yksinkertainen, tai otetaan virtsanäyte, mutta sokerimittaus, ja sitten voidaan ottaa myös semmoinen pitkäaikaissokeri verinäyte, niin niillä niin kuin selviää aika pian sitten, että onko kyse diabeteksestä vai ei. Että se on ihan tosi tärkeää. Tässä oli meillä kesälläkin semmoinen info eri puolilla Suomea lehdissä näistä diabetesoireista, ja etenkin, että jos pienellä lapsella tulee oireita, että pitää hakeutua pian sitten tutkimuksiin, ettei se diabetes ole kauhean pitkä aika, ettei lapsi mene huonoon kuntoon. Niin, kerrotaan vielä, mitkä ne ovat oireet ja kuinka helppo ne on tunnistaa pienellä lapsella. No, ihan pienellä lapsella, jos puhutaan tämmöisestä vaipa-ikäisestä, niin se voi olla joskus tosi vaikea ensin tunnistaa. Toki vaipassa voi olla isot määrät pissaa ja näin, ja lapsi voi mennä semmoisessa oksentelevaiseksi, ruokahalu on huono ja väsyneemmäksi. Että silloin tietenkin, jos lapsen vointi menee huonommaksi, niin se on aina semmoinen hälytysmerkki, että milloin pitää lähteä sitten lääkäriin. Mutta että jos aika usein se on tosiaan se janotus ja pissatus, mistä sitten, että jos semmoisia oireita niin kuin lapsen vanhemmat kuvailee, niin kyllä silloin pitäisi herätä sitten terveydenhuollon henkilökunnalle sitten se ajatus, että voi olla kyse diabeteksestä, ja se on hyvä tarkistaa ja poissulkea. Aivan. Entä sitten vielä se kakkostyypin diabetes? Miten sen oireet ja tunnistaminen, kuinka hyvin se huomataan? No, jos ajatellaan lasten ja nuorten tyypin 2 diabetesta, niin se usein liittyy ylipainoon. Ja esimerkiksi kouluterveydenhuollossa voidaan sitten tarkistaa pitkäaikaissokeriarvoa ja toisaalta sitten tehdä semmoinen sokerirasitustesti, missä voidaan sitten mahdollisesti todeta poikkeava paastoverensokeri yli 7 tai yli, tai 2 tunnin sokeriarvo 7,8 tai yli, tai yli 11,1 on sitten selvästi diabetekseen viittaava arvo siinä sokerirasituksessa. Sillä tavalla sitten niitä voidaan kouluterveydenhuollossa esimerkiksi seuloa. Niin, ja minkä ikäisenä kakkostyypin diabetes voi alkaa? No, se voi alkaa kyllä ihan
alakouluikäisellä lapsella, ehkä maailmalla ehkä nuorin on ollut, olisiko ollut 5-vuotiaasta jotain sitä luokkaa, kenellä on todettu tyypin 2 diabetes, mutta ehkä täällä meillä Suomessa ei onneksi ihan niin nuorilla lapsilla ole todettu tyypin 2 diabetesta, mutta 10-vuotiaasta sellainen, ehkä mä muistan, että olisi ollut nuorin meidän klinikalla. Aivan, niin ja lasten ja nuorten diabeteskeskuksessa on tällä hetkellä kuinka paljon lapsia ja nuoria? No meillä on yhteensä seurannassa, jos ottaa kaikki niin kuin diabetestyypit, niin 500 potilasta seurannassa ja siihen kuuluu muun muassa Salon aluesairaalan potilaat. Aivan. Mea, mitä sanoisit, mitä diabetes on sinulle opettanut tässä 6 vuodessa? No aika paljon, muun muassa niin kuin vastuuta itsestä ja omasta tekemisestä ja just semmoinen, että huolehtii syömiset tarkasti ja sitten miettii, että jos on paljon liikuntaa, niin suunnittelee vähän päivää sen mukaan ja sitten esimerkiksi se, että mä kannan aina jotain pientä evästä ja syötävää mukana, niin se on sitten tarttunut myös mun kavereihin, että pitkät koulupäivät, niin jokainen tarvii jossain kohtaa vähän lisää energiaa. Ja sitten no alusta asti mä oon kuitenkin hoitanut diabetekseen, että mä en ole niin kuin, että vanhemmat on ihan yhtä lailla toki mukana, mutta just semmoinen, että mä oon niin kuin alusta asti huolehtinut siitä ja oon niin kuin pystyväinen siihen myös jatkossa ja sitten kun muuttaa omilleen ja näin poispäin. Joo, miten siihen suhtaudutaan, että sinulla on tärkeää olla kännykkä mukana? Vaikka ylioppilaskirjoituksissa? No, siihen on suhtauduttu hyvin. Kaikki opettajat on aika hyvin perillä, että se on tosi tärkeä osa ja se on niin kuin pakollinen. Ja sitten mulla oli lainalaite TYKSistä just ylppäreissä mukana, että sitten mulla oli pumpun ohjain ja sitten se lainalaite mukana. Ja ne oli ihan rehtorilla, kävin juttelemassa, että tämä on tilanne ja sille oli kaikki ok, niin kaikki meni hyvin. Kiva kuulla. Ja onnea sitten vielä niihin kirjoituksiin, mitä on jäljellä. Kiitos. Niin Johanna, miksi on tärkeää kertoa koulussa ja päiväkodissa lapsen diabeteksestä myös koko ryhmälle? No kyllähän me kannustetaan siihen avoimuuteen jo ajatellaan niin, että mitä avoimempia ollaan, niin sitä ehkä enemmän myös se nuori tai tällä hetkellä oleva lapsi ja sitten tulevaisuudessa nuori, niin myös ehkä hoitaa itseään, sitä ei tarvitse mitenkään piilotella. Eli se on semmoinen, että me toivotaan kyllä, että siitä puhutaan. Ja se, että mitä, toisaalta, että mitä avoimempia ollaan, niin sitä enemmän se myös tuo tietoisuutta ihmisille, että tämmöinen sairaus on ja sen kanssa pärjää ja pystyy elämään ihan normaalisti, että se on ehkä semmoinen. Niin, ettei se sitten herätä kateutta muissa. Niin, no osalta niin. Varmaan ehkä ihan pienissä lapsissa, kyllähän niistä sisaruksistakin välillä kuulee, että ihmettelee, että kun toinen saa sitä pillimehua ja toinen ei saa sitä pillimehua, että se on ehkä semmoinen, että joskus koulussa joutuu selittämään, että hei, että tämä on nyt hänelle sitä varten, että se verensokeri on matala, että saa jotain siripiriä tai pillimehua. Joo. Niin, tärkeää ymmärretään, että miksi diabeettista sairastava tarvitsee välipalaa. Ritva, mitkä tutkimushankkeet ovat seuraavassa tai parhaillaankin menossa diabetekseen liittyen? No me osallistutaan nyt tässä kohtaa semmoiseen pienten lasten, eli 2-6-vuotiaiden lasten insuliinipumppututkimukseen, missä on sitten täältä Suomesta 3 klinikkaa mukana ja sitten muun muassa Italiasta ja Sloveniasta ja Briteistä. Se on semmoinen projekti, mikä meillä on, tämä tutkimus, mikä meillä on menossa. Ja tarkoitus olisi tutkia jatkossa myös niin kuin lasten ja nuorten
diabetesta sairastavien niin elämänlaatu asioihin ja kehittää niihin ehkä tämmöisiä interventioita tai lisätukea sitten, niin se olisi semmoinen tärkeä asia, että voitaisiin vielä entistä paremmin sitten kartoittaa elämänlaatuasioita ja myös tosiaan tukea. Niin, mistä tosiaan diabetesta sairastava saa ja perheet saavat tukea? No vertaistuki on esimerkiksi, että paikallisen diabetesyhdistyksen kautta on järjestetty tämmöistä vertaistukitoimintaa perheille jonkin verran, ja sitten on tietenkin tämmöiset diabeteskurssit, niin voi alle niin kuin 12-vuotiaat mennä perheen kanssa ja sitten nuoret menee usein sitten omineen sitten tämmöiselle diabetesleirille sitten. Ja me pidettiin tässä juuri kolmosluokkalaisille ja kutosluokkalaisille pidettiin tämmöiset päivät. Eli meillä oli kaksi eri perjantai-päivää, jossa sitten vietettiin aikaa pelkästään kolmosluokkalaisten kanssa ja pelkästään kutosluokkalaisten kanssa. Siellä sitten meillä on aikaisemminkin ollut tällaisia ja huomaa jotenkin sieltä, että he vaihtaa numeroita siellä ja saa semmoista tukea siihen, kun välttämättä mä en tiedä, tunsitko sinä ketään diabeetikkoa aikaisemmalta. Että se on kuitenkin semmoinen, että sitten olisi vähän semmoista, niin kuin, että kuulutaan johonkin yhteen, niin tämmöisiä. Aivan. Onko meillä kysymys? Meillä on muutamakin kysymys, ja nämä molemmat koskevat ikään kuin diabeteksen yleisyyttä väestötasolla. Ensimmäinen kysymys on, että paljonko lapsia sairastuu ykköstyypin diabetekseen vuosittain? No, täällä Suomessahan on kaikista suurin ilmaantuvuus maailmassa tyypin 1 diabetekseen lapsille ja nuorilla. Ja vuosittain Suomessa sairastuu noin 500 alle 15-vuotiaista lasta tyypin 1 diabetekseen. Siinä on vuosittaista vaihtelua, niin kuin että täällä niin kuin varsinaisesti tai meidän TYKSin alueella vuosittainen tyypin 1 diabetekseen sairastuvien lasten määrä on ollut siinä noin 50. Viime vuonna oli yli 60. Että se vaihtelee noin 40-60 vuosittain suurin piirtein. Ja toinen kysymys koskeekin sitten tyypin 2 diabetesta. Kuinka paljon tyypin 2 diabeteksen sairastuneita on Varhan alueella? No, lapsia ja nuoria ei ole kauhean paljon, mutta sitten tyypin 2 diabetespotilaiden määrää en kyllä osaa sanoa. Mutta jos ajatellaan yleensä niin kuin Suomen tasolla, niin on yli 500 000 diabetesta sairastavaa ja noin 10% on tyypin 1 diabetesta. Niin, mutta lasten ja nuorten kohdalla kuitenkin melko harvinaista vielä. No joo. Toki tietenkin sitten, jos ylipaino lisääntyy, niin näin, että sitten se riski on siihen tyypin 2 diabetekseenkin lapsilla ja nuorilla ihan huomattava kyllä. Tämä kysymys saattaa olla vaikea vastattavaksi, mutta kuinka tavallista on, että diabetesta sairastava lapsi saa oman avustajan päiväkotiin? No, kyllä se ehkä aika tavatonta on, että saa oman avustajan päiväkotiin. Se on yleensä ryhmäavustaja. Sitä lääkärit kirjoittaa lausunnon siitä, se on suositus. Ja päiväkodin johtajahan sitä sitten hakee sieltä. Useasti voi olla, että saadaan joku niin kuin ryhmään lisäkäsiä, mutta se, että saako niin sanotusti henkilökohtaista avustajaa, niin ei. Melkein voisi sanoa, että ei. Että se on aika harvinaista. Entäs koulun puolella?
No, koulun puolella menee ehkä niin, että luokka on iso ja siellä on vain se yksi opettaja, niin useasti siellä koulunkäynnin ohjaaja sitten ohjataan siihen luokkaan, ehkä varsinkin ensimmäisellä ja toisen luokalla. Et varsinkin, että olisi ehkä siinä jossain lähellä, että jos ei nyt ihan luokassa, että eihän sen diabetesta sairastavan perässä koko ajan tarvitse kävellä kuitenkaan. Mutta ei sielläkään mitään henkilökohtaista, että luokka-avustaja hän sitten on. Kiitos kysymyksistä. Kiitos myös Mea, Ritva, Johanna. Tämä TYKS tutkija hoitaa -lähetys löytyy tallenteena TYKSin verkosta ja sometileiltä ensi viikolla. Ja me palaamme tälle kanavalle jälleen 30. marraskuuta ja silloin aiheena on parempaa unta. Tapaamisiin silloin.